Mikkelin kanssa kokeilemaan yöyliretkeä tällä retkipakuulla. Miten taretaan? On luvannut, ajetaan vähän matkaa tuonne pohjoiseen, niin sinne on luvattu semmonen reipas 20 astetta pakkasta, niin miten meillä riittää tuo akussa virta lämmittimeen ja muihin, kahvia keitetään totta kai ja paistetaan. Ehkä paistetaanko me, en tiedä. Mutta ainakin nyt lämmitin varmaan pauhaa aika isoilla, kun mulla ei esimerkiksi ole tuonne takalasille mitään lämpöristystä ja muuta, niin uskoisin, että reipas 20 on pakkasta, niin aika isoilla varmaan huutaa tuo 5 kilowatin. On. Varmasti se kyllä piisaa, mutta kyllä sitten jonkin verran syö sähköä. Niin riittääkö akku? Dieseliä riittää, koska lämmittimen 5 litran tankki on täynnä ja mulla on vielä 10 litran kanisteri mukana. Se ei kyllä lopu. Katsotaan, mitä tästä tulee. Nyt löydettiin hyvä majapaikka meille Iistä merenrannalta. Semmonen kohta, ettei tähän nyt ainakaan ihan viereen tuu ihan varmasti ketään. Tuossa on ihan hetken päässä on tuo merenranta, niin siellä varmasti valonsa aikaa sitten tulee pilkkiöitä ja näin. Mutta nyt ainakin saadaan yöllä ihan varmasti rauhassa, että tässä ei ole ketään muita, niin nyt mennään tekemään tulet ja paistetaan makkaraa. Eikö niin, Aava? Otatko nää makkarat? Pitääkö sulle laittaa toppatakki päähän? Onko sulla ollut jänis? Onko ollut jänis? Onko ollut? Joo. No niin, josko se siitä. Kun sanottu vain yhteen suuntaan, niin uskotaan, mutta mäpä kerron vielä tästä kaikkein tärkeimmän jutun. Nämä päät, tänne tämmönen risti, koska jos et tee tuota, niin se pää on vähän niinku se huono, se on vähän semmonen sitkeä näin, mutta kun otat tuon ristin sinne, niin se pää onkin paras kohta sen jälkeen. No oikein tuo meille jo meiltä. Katoppa, kun makkara valmis. Tää mä syön. Tää on se makkara. Ai että. No. Olihan se hyvä makkara. Niin meillä hyvät makkarat. Olihan ne. Olisiko sulle saanut olla enemmän makkaraa?
Ei sitä liikaa passaa, ettei tuu mahaa kipiäksi. Niin. Mä kävin kattoo autossa, oli mukavan lämmin. Niin pistetään vielä vähän puita ja istutaan tässä, kun sullakaan ei vielä tuu kylmä. No niin, siinä on sänky laitettuna. Aavan sänky. Aava söi jo iltapalan ja... Mutta nyt me laitetaan Aavan kanssa nukkumaan ja aamulla oli ajatus, että käytäis vähän tuolla merenjäällä. Ei muuta kuin öitä. Aava se vielä nukuksii. Aivan maltakkoina nousta ollenkaan. Niin mulla on tässä autossa tuo puuilosta ostettu 5 kilowatin motorverkki dieselilämmitin ja vaikka se näissä videossa ehkä vähän saattaa kuulua tuo napsutus, niissä on tuossa polttoainepompun napsutus, niin se ei kyllä tässä autossa ollessa ihan hirveästi kyllä häirittää. Mä oon vaihtanut siihen tämmösen Super Silent polttoainepumpun. Se alkuperäinen mikä siinä oli, niin se piti ihan jäätävää nakutusta ja se kyllä jo vähän se häiritti. Mutta hyvin tarkeni, -11 näytti olevan lämpötila ulkona, että ei ole kyllä mitään ongelmaa. Ja kattolukko on auki ja vänkärin ikkuna on pikkusen raollaan ja että ilma vaihtuu. Ja joo, vielä pikkusen jos pötköttelis, niin sitten voisi alkaa aamupalaa. Voita. Tervetuloa seuraamaan The Voice of Finlandin kauden toista jaksoa. Jo 15 vuoden ajan. Lopetan vaatteet päälle ja lähdetään ulkoilemaan. Eikö niin, Aava? Laitathan säänkin tuon topparokin tähän. Laitat säänkin toppatakin, ettei tuu kylmä. Meillä on vähän viili. Pikkusen tuuleskelle. Näkyykö tuolla aurinko? Otan katsoa. Hyvä siitä pääläpi. Hienosti. Kun meillä autossa kaikki kondiksissa on, niin sitten on menoksi.
No niin, kello on nyt. Se on 3, niin katsotaanpa mitä tuo dieselitankki sanoo. Se on ollut nyt niinku... 16 tuntia. Se on puolet, vähän reilun puolet jäljellä. 16 tunnissa, ei paha. Vettäkin on mennyt melkein puolikaisterista. Vai mitä Laava? Joo, sä oot jäänyt jumiin. Otetaanpas takki pois päältä. Hyvä. Joo. Otetaanhan me pienet nokoset ja sitten lähdetään kotiin. Hyvinpä lähti tämäkin operaatio. Onko meillä roikkapaikkaa missään tässä autossa? Tämä oli kyllä itelle hyvä nieluinen paikka käydä retkellä täällä. Aavalla vielä päiväunet jatkuu. Joo. Kyllä on ihana lämmin siellä, kun tuo lämmitin pöhöttää justiin tähän aavan kohdalle. On ihana lämmintä, ei ainakaan tuu kylmä tässä. Onko nää aavapullo vaan? Täällä. Niin, aavallekin pikku pala pulloa. Niin hyvä. On se niin hyvä. Totanpa muuten paljonko akussa on nyt virtaa. Me tultiin tähän Viieltä ja lämmitin on ollut 21 tuntia silloin päällä. Akku on nyt jäljellä tuo 12,31 volttia. Ja akku ei ole siinä aikana ladattu millään. Ja sitten on pari kertaa keitetty kahvit. Ruokaa en ole tehnyt hellalla. Elikkä aika hyvin saatiin vuorokaudessa käytettyä tuo akku siihen kohtaan, että ei sitä hirveän paljon tyhjemmäksi. Voisi tuossa vielä kyllä sillä nyt vielä lämmittäisi, mutta ei sitä hirvittävän paljon tuon tyhjemmäksi enää hyvällä mielellä käyttelette. Saada tulee syvää purkaus sitten. Mutta ihan jees, riitti tämmöisen retken. Ja siinä on tosiaan ainoastaan yksi 95 amperitunnin AGM-akku. Joo, aletaan laittaa kamat kasaan ja sukset autoon ja lähdetään kotiin päin. Niin lämmitin on ollut 17 tuntia kolmosteholla päällä. Katsotaan paljonko on mennyt diesel. Tai siis on ollut pitempään, mutta silloin 11 illalla täytin. Puolet on jäljellä. Nyt on kello 5. Eli 17 tuntia puoli tankkia kolmosteholla. Ja autossa oli 21 lämmintä sillä. Vettä on aika paljon mennyt, puoli kanisteria. Se systeemi toimii mukavasti. Sitten laittaa sukkuset autoon ja lähdetään kotia kohti. Aletaan suunnittelemaan seuraavia reissuja. Ja teille
tässä ehkä hauskinta oli tuo, kun en oo pakkasilla oikein, tämmöisellä pakkasella en oo oikeinkaan tuossa autossa nukkunut vielä aikaisemmin, niin oli ihan kiva todeta, että sehän toimii ihan hyvin ja akku, mitä ajattelin, että se ei varmaan loppuu kesken kaiken, niin sehän piisasi oikein mukavasti ja dieseliä meni tosi vähän. Sitähän aina voi olla mukana lisää, mutta noita akkuja, no okei, oli mulla nyt vara-akku tai semmonen hätävara-akku ja käynnistyskaapelit, millä olisi voinut auttaa vähän sitten. Tai eipä niitä sitä tarvittu, eli tämmönen 1 vuorokauden retki menee talvella tuolla akulla ihan helposti. Kesällähän se sitten, kun aurinkopaneelit lataa, niin se ei lopu ikinä se akku. Vaikka kuinka mulla on tosiaan se induktioliesi, 2 kilowattin induktioliesi ja 3 kilowattin 3/4 kilowattia invertteri ja kahvinkeitin ja sitten lataan kameroita ja puhelimia ja muita. Kesällä sitä ei saa loppumaan sitä akkua, kun käytännössä aina lataa, vaikka vesisateellakin pikkusen tulee ja sitä vesisaetta niin montaa päivää yleensä kestää. Sitten jos ajaa vähänkin autolla, niin sehän aina lataa sitten akkua, mutta näin talvella oli pieni arvotus sitten kauanko se riittää ja sehän riitti 1 päivän. Sitten jos 2 päivää pysyisi paikallaan, niin sitten pitäisi olla toinen mokoma. Olen toki miettinyt sitä Lifepo-akkuhommaa, mutta minun ymmärtääkseni se ei talvella oikein toimi. Se ei niin kylmässä lataa sitten, että se pitäisi sitten kantaa sisälle tai sitten pitäisi olla joku lämmitin tai akun lämmitin tai joku semmonen, niin ei se oikein itselle sitten tunnu ainakaan tällä hetkellä. Ehkäpä jonakin päivänä haluankin laittaa semmosen, mutta ei ainakaan nyt tunnu siltä. Mutta kyllä tuo 1 akku ja kesäkäytössä tosiaankin, niin ei siinä ole mitään heikkoa, että se kyllä riittää, kun aurinkopaneelit lataa kuitenkin. Eikä mulla ole 200 wattia aurinkopaneelia, mutta niistä tulee aurinkoisena päivänä joku 170-80 wattia parhaimmillaan. Pilvisenä päivänäkin tulee vajaa 100 wattia kumminkin niistä, niin ei se akku pääse silloin loppumaan ikinä. Ja eikä kesällä tarvi niinkään paljon lämmitintä. Keväällä ja syksyllä. Mulla onkin siihen semmonen systeemi. Voin näyttää sitten keväämällä minkälainen systeemi. Ja näissä Kiinan vehkeissähän lämmittimissä, niin näissä nämä ei niinku stoppaa ollenkaan. Vaikka sen termostaatin laittaa, että tilataan 21 astetta, niin kun se 21 astetta tulee, niin se säätää sen tehon minimiin, mutta se on silti päällä. Niin alkoi käymään aika tukalan kuumaksi syksyllä olo täällä autossa, niin mulla on siihen semmonen vehe. Mutta mä voin näyttää sen sitten keväämällä, kun sille on tarvetta. Näin talvella sitä ei tarvi, koska se vähintään se minimiteho. No nyt piti olla 3 teholla. -11 astetta. Nyt näyttää auto -10,5. Niin 3 teholla 21 astetta. Lämmintä oli täällä autossa. Tarkeni oikein mukavasti. Mutta mä ajellaan tästä kotia ja puretaan autoja. Mukava, jos jaksot katsoa videoja. Ei muuta kuin otellaan seuraavia retkiä. Se on moro!